Ei se nyt oikeastaan ollut mitään, kyllä se harmitti tietenkin, mutta se oli sovittu etukäteen ja jos tuommoinen tilanne tulee, niin mun pitää tehdä se ja se oli sovittu etukäteen, ettei se nyt siinä vaiheessa harmittanut yhtään. Että enemmän se harmitti sitten kauden lopussa, kun Edi hävisi mestaruuden parilla pisteellä, niin silloin se harmitti enemmän, että mä pääsin siihen ihan turhaan. Kyllä se osittain pitää jo. Osittain pitää. Mä sain semmoisen 5.50 Maranello Ferrarisilla. Me ollaan sovittu jotain ja sitten puhutaan enempää. Ja mä en puhu siitä sen enempää. Että se oli semmoinen viikonloppu vaan. Että yleisellä tasolla kuinka paljon formuloissa tommosia asioita tehdään? Vaikea sanoa varmaan jonkun verran joo, mutta vaikea sanoa mitä muut tekee, että mä tiedän vaan mitä mun kohdalla tapahtui ja sit sovittiin jo silloin paikan päällä taas ja sitten puhutaan enempää ja mä oon sopinut silloin sen johdon kanssa, että mä en kerro siitä asiasta sen enempää. Ei kukaan tule kyselee kadulla keneltäkään toisten palkkoja ja muita, niin se on ihan päivänselvä asia, että ei rahasta puhuta koskaan. Kaikki nuo palkkajutut on ihan spekulointia ja ne tietää vaan osapuolet tietää ne ja ne on yleensä salaisuuksia muutenkin ja sopimus lukee, niistä ei saa puhua. Lunasta voitot tilillesi jopa 15 minuutissa. Ninjakasino.com